DVD. No you. Mä kyllä hämyisesti noin Shell-nakat tuolla. Ting! Hei, hupsista. Ei, eikä. Allis. Ei, kun mä teen extractorin tuota. Tai siis ton assimilate. No nyt ei oo ajoitus kyllä täydellinen mien voimakuutta. Ei se mitään. Minä otan tuon, vai haluatko tuon sisäpuolen peissi? Ota se sisäpuolen peissi sinä. Thanks. Mä ajattelin, että se olisi kyllä fiksumpi. Kuitenkin Tserkillä mobiilityö on tässä alussa preempi. Mm. Ja lopussa ja koko pelin aikana. Totta. Rotos luottaa siihen, että se iso möykky saadaan liikkumaan niin kuin suurin piirtein vihollisen suuntaan. That's about it. Mulla on 16 puuli. Ei oo tossa alhaalla. Skoutataanko kaikki samoja paikkoja? Se on hyvä idis. Onko? Ei saata olla. Kannattais ottaa nyt kaasua? Vois ottaa ehkä. Ehkä otan, ehkä en. Ai pitkästä aikaa mä en oo supplokannu itteni ihan 1000. Muista sitten, että täällä on tää backdoori tonne peissiin sitten, että... Missä? Kun kivet tuhoat... Ai näköjään. Elämäsi tuhoat. Kato, niillä on vuoli! Lol. Oho. Ne tekee aika monta parakkia, hei. Niin näköjään. Ja kronottaa vielä tuolta noita C-alottejakin. Voisi olla kuule... Vähän niinku aikaista omia rakennuksia. Kyllä. Vai että semmoista pressurea niille siellä. Kyllä ainakin minua fuulas, jos ne tuota ei oikeesti tukkaa mihinkään. Totta. Kyllä se aika selkeältä näytti. No, rallatellaan sit näitä. Jätkää kakki sinne ovelle. I'm here in shadows. Muista speedi! Joo. Tulossa. Hetkinen, mitä jos ne tulee siitä takaovesta? Virtsassa ollaan. Voihan hohtimet. Otanpahan kuule plus ykkösen kuitenkin tuosta tulemaan. Jos se kuule tästä iloksi muuttuisi. I'm here in shadows. I'm here.
Sitä voi olla kyllä, että ne tekee ison joukon ja tulee suoraan dropilla esimerkiksi. True. Saisit levittää tonne pohoseen niitä sun overlordeja, kun se on tuota empty spacein. Pistetään menemään. Jaahas, minä menisin vissiin sitten lähteä Roachiin. Voisiko se voinut olla hämäystä? Mulla on kyllä täällä tää scouttimies edelleen. Käynkö katsomassa? Käyps. Gatewaytä tulossa hirmukasa. Gateway. Ollaanko me tsekattu muuten... Base. Proxy Pylonet. Ei tähän kyllä mahu. 1-1 tulossa siltä vissiin ainakin. Oi oi, siellä on iso kasa marineja tulossa. Samoin kuin Chalottia ja noita toisia. Sieltä niitä tulee. No voi helvetti. Voi vittu. Oi, onks ne jo siellä? Shit. On. Oi. Oota. I'm coming, vihkome. Vie droneet muulle. Eskö meidän tähän vastahyökkäys? Mennään niitä sieltä backdoorista. Mulla ei oo kyllä mitään tätä, millä hyökätä, että jos sä pystyt tekemään, niin tee ihmeessä. Mä olisin vähän tehdä sillä tavaista. No, vitsi, te kyllä mennyt ihan... Oho, mulla on hirveä kasa täällä jengiä, mutta kun mä laitoin ne väärään paikkaan tulemaan. No, sulla on lössi. Niin, no kun mä just tajusin, että mulla onkin lössi. Voitais mennä tuon takaovelle silleen vaivihkaa, että ne ei niinku ihan heti näe. Joo. Mä laitan sulle kontrollit taas. Hetkinen, minkä takia meidän ojalla? Siinä on muuten observeri seuraa sitä meidän joukkoa, että se sitä vaivihkaisuudesta. Ihan sama. Fuck you, kuule pönttöpäät. Me mennään nimittäin näillä puuheilla tästä läpi. Sieltähän tulee jengiä. Tuli vähän yksitelleen, että eipä haittaa. Otetaan. Joo, tämä. Kyllä noi menee alas. Ainakin hyvin pitkälle myötähän lissä. Pitäisikö nyt ottaa pakkia, ne nimittäin teurastaa noi loput. Ota vaan ihan reilusti. Tehdään lisää jengiä ja otetaan sit vastaan. Niin. Ai sä mikroat niitä jää. Yritin ainakin. Kovasti ne vaan pistää vastaan. No. Ai vittu. Hyökätkää paskat. Mennään vaan ottamaan vastaan noin ikkaasti. Älä vie mun queeneja. Häh?
Täh? Älä vie mun queeneja, saakeli. Ai niin kun sinne pitää nähdä, että blinkki toimii. Mm. Oi, niillä on paljon! Shitti. Ei sitten mennä vielä sinne. Hei, siitä nappaa ne. Hyvä. Se lentelee observerillä, se olisi hyvä, jos sulla olisi ollut detectioni. Maailmassa on paljon hyviä ja huonoja asioita. Me osut tuohon. Mä lähden tuolta nappaamaan ton basen. Voihan hohtimet. Tämähän on jännää. Mitähän sieltä tulee? Sieltä voi tulla melkein mitä vaan. Sieltä varmaan tulee just sitä. Mä en oikein tiedä, mitä mä lähtisin tekemään nyt. Melkein toivon, että mä olisin vaan voittanut tällä Roachilla. Meidät vaikka muuta. Jos se on sulle tuttu. No se on kyllä tavallaan. Pitäisikö mun tehdä sitten se vaan? Vaan päättää vaan nopeasti rupeaa tekee sitä. Niin. Kato kun ne tekee immortalia, niin mutahan olisi hyvä. Pitäisikö mun itse tehdä hirveästi Zerlingiä vaan? Sieltähän nuo tulee. Ne taitaa hyökätä tuonne mun alatukiin kohta. Ne taisi potata siinä. Joo. Ei! Ne huomas vaan ton mun pylon. Hyvä. Hyvä niin. Siellähän nuo istuu nätisti. Onks täällä tota Shaggy? Hei. Shaggy. Shaggy. Miltäs näyttää? Mitäs tehdään? Eihän tässä tää näyttää ihan okolta. Mä just tuossa mietin, että onkohan mulla on Chealotti jalat, mulla on tota ihan ok upgradeit. Näyttäisi siltä. Törkeemmoisen siirron teen droneja tuonne. Ja toivon, että sitä ei kukaan huomannut. Mulla on saturoitu beissi tuolla nyt, jos se siellä saa olla, niin hyvin menee. Ja tuota...
sit mie ajattelin, että mie surautan itelleni tähän vähän Dark Templari juttuloita. Mutta eihän me olla behind. Se nyt varmaan, että tää on hyvä idea. No kyllä mä nyt luulen. Pitäisikö vähän lähteä hyökkää tonne? Nekin ottanut tuolta nimittäin noita beissiä. Tässä Joni härvää siellä. Täh? Mietin vähän tämmöstä taktista overload positioningia sulle. Huomaatko, että ne on muuten päivitetty nopeammiksi? Huomasin, se on erittäin kätevä. Jahas. Pitäisikö me yrittää ottaa ne bastardit? Voitte sen ottaa. Käy vilkaise siellä tornilla ensin, mikä on meininki. Niillä on toi kulta tossa, että se olisi kyllä ihan kiva. Jos mä vaan vähän yllätän näitä tästä. Aika hyvä arkki tuli tosta. Ja nyt vaan vitusti Zerlingiä, koska se kannattaa. Mites siellä kävi? We won! Nyt vaan otetaan tää tästä. Tarviiko meidän sitä? Eiks sulla on niin vitusti Zerglingi, että mennään base. Jos me päästään tosta. Tähän vaan näin ja atakilla tuosta otetaan muutama marine kanssa. Noi. Osalla mie teen jo läpijuoksun tänne. Oho, void raid. Kunhan et pidä kaikkea, että mie saan pistää näitä ympäriinsä täällä, koska se on aina ihan hirveä härreli. No, mä otan osan tästä. Mitäs sitten? Nyt on Nikollakin keskittynyt. Joo, nyt on vähän keskittynyt, kun yritin vähän niinku taktikoida tossa vähän hyökkäystä. Meni hiljaiseksi tyysti. Pitäisköhän Lainatsa vai? Oho, nyt tulee droppia alhaalta. Alhaalta? Miten alhaalta? Siellä olin näkevinä, niin droppeja täällä näin, näetkö? Tossa.
Ota siitä nappaa. Sieltä tulee niitä voidreita lisäksi. Oi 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 oi! Ai, sieltä tulee niin paljon. Sitten ne tappaa kaikki. Säkin saisit tehdä muutamaa sporeen enemmän kuin kaksi. Onko siellä jotain... Mitä siellä on? Vituusti voidreit. Sehän riittää. Mä voin tehdä noita... korruptoreja, jos se auttaa. Oh no! Mitäs sitten? Pitäisikö tehdä vaan helvetisti roachia? Ai se toinen lähti jo pelistä. Onko siellä niitä voidreita? Oh, no, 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 no. Käyn tappaan ne. Ha, would you? Would you kindly? Ai, sulla on semmosia. That's nice. Oh. Jaha. Yeah boy. Minä veikkaan, että sinä kyllä sait enemmän pisteitä tuossa. Hyperkeskittynyt oli kyllä toi. Rupesi itteenikin jo huokailuttamaan tuossa.